saunomisesta tulikin mieleen muuten, niin mitä sun löylykauhalle kuuluu? Onko se jossain tallessa vielä? No, onhan löylykauha tallessa. Ootapas, kun tosta lähetään katselemaan, niin löylykauha on arvoisellaan paikalla tuolla. Ja sitten, kun huolataan, niin kellokin on pysähtynyt aikaan 2005. Ai juman kauden, Ahon. Tää on se maailman kallein, mutta onhan se juman kautta komia. On se todella hieno. No nyt kun mennään nyt saman tien tähän löylykauhaan, niin kun mennään tuohon uraan, se kumminkin kiinnostaa jengiä enemmän tuo kauha, niin kerro nyt tuon tarina, siis toi on taatusti, sen minäkin tiedän, että on taatusti maailman kallein löylykauha. No kyllä mäkin melkein aina uskaltaisin väittää, että tarinahan on kaikessa surkeudessaan, mutta myös huikeassa hauskuudessaan, niin semmoinen, että meillä elettiin vuotta 2005 ja se oli itse asiassa mun urani paras kausi kaiken kaikkiaan. Ja me hypättiin maajoukkue Finnairin kypärällä. Ja sitten Red Bulli tarjosi, ne olisi halunnut mut siihen tiimiinsä ja tarjosi sitten siihen aikaan kovaa rahaa, että Ahonen alkaisi hyppäämään Red Bullin kypärällä ja sitten sitä lähdettiin selvittämään ja sitten Hiihtoliitollehan se ei käynytkään niin, että yksi urheilija olisi hypännyt eri värisellä pipolla kuin muut ja tämä sopimusaike torpedoitiin ja sitten yritettiin niin kuin ehdottaa semmoistakin ratkaisua, että mä olisin pitänyt puolet siitä Red Bullin tarjoamasta sopimussummasta ja antanut sen toisen puolikkaan aina per kausi Hiihtoliitolle. Eli sillä tavalla sitten Hiihtoliittokin olisi hyötynyt siitä. Ja se olisi ollut ihan huomattava rahamäärä sekin, niin myös se puolikas minulle kuin se toinen puolikas Hiihtoliitolle. Ja ei käynyt sekään, mutta siinä sitten niitä kausia, kun oltiin 2005, niin hyppäsinkö mä 15 kautta sitten vielä maailmankappia sen jälkeen, että siinä olisi ihan kivan tilin kerennyt tekemään, niin siinä mielessä kun lasketaan tälle, eli Finnairilta sain sitten kauden päätteeksi kiitokset tämän löylykauhan, niin että sitä voi sitten miettiä, että kumpi olisi ollut kivempi. Tämä on tietysti tosi hyvä tämäkin. Tämä on meillä löylykäytössä. Joka kerta, kun mennään saunaan, niin vesi lentää tästä kauhasta. Ja tämä on ollut muun muassa mun vaimon veljen häissä poolikauhana. Että kyllä niin kuin tarinaa löytyy. Sä osaat itse ottaa tuon huumorilla, Mekka, että on aina ottanut tuon huumorin. Mikä se Red Bullin tarjous niin kuin silloin oli per kausi? Se oli 300 000 per kausi. Euroa. Elikkä sit jos mä vielä 15 kautta hyppäsin, niin oishan se ollut hirveän paljon lannua. Ne ei se ollut kuin 4,5 miljoonaa. Et jos Hiihtoliitto olisi saanut siitä sitten 2,25, niin sulla on sitten 2,25. On kyllä kaunis kauha. Joo. Kyllä.